Topi-veturi oli tohkeissaan. Hänen upouusi kellonsa kiilsi kuin kulta. Topi oli matkalla satamaan. Hänen puksutellessaan eteenpäin kuljettaja selitti tulevan työtehtävän. Kylässä meren rannalla pidetään joka vuosi iso paraati. Paraatissa on aina joku nähtävyys, vetonaula. Tänä vuonna, Topi, sinä olet se vetonaula. Kiitos, herra, sanoi Topi. Mutta mitä vetonaula oikein tekee? Hymyilet ja vislaat vaan kaikille vastaantulijoille, vastasi kuljettaja. Olemme pian perillä. Kuuntele, lokkeja. He saapuivat pienelle asemalle lähelle kylää. Mahtavien tervetuliaistoivotusten sijaan paikalla oli vain yksi mies. Hän kuiskaili kuljettajan kanssa ja lähti sitten matkoihinsa allapäin. Kaikkea sitä sattuukin, puuskahti Topin kuljettaja. Paraatissa ei olekaan varattu tilaa meille. Joudumme palaamaan kotiin. Olen pahoillani, toveri. Niin minäkin, huokasi Topi. Pekka oli siirtelemässä vaunuja asemalaiturilla. Hän ei odottanut näkevänsä Topia. Miksi palasitte näin pian? Ennen kuin Topi ehti vastata, paikalle saapui herra päätarkastaja. Jätä vaunut siihen, Pekka. Satamassa on hätätapaus. Mennään, Pekka, kehoitti hänen kuljettajansa. Satamassa äyskäri aiheuttaa hankaluuksia. Kuka on äyskäri? Pekka oli yhä ihmeissään Topin pikaisesta paluusta, ja nyt hän sai vielä toisen ihmetyksen aiheen. Hänen kuljettajansa selitti. Äyskäri on kuljetuslautta, hän on vaikea tapaus ja valittaa aina. Kuljettajan kuvaus osui oikeaan. Tänään proomu oli tavallistakin äkäisempi. Valtia! Miten te tavaravaunut olette aina väärässä paikassa? Ei ole veturia. Emme voi liikkua ilman sitä, huusivat vaunut. Itse olet väärässä paikassa. Pekan saapuessa äyskäri mökötti ja tavaravaunut olivat yhä loukkaantuneita. Tämä kivilasti menee äyskärille. Siirrä meidät pian sivuraiteille tyhjennettäväksi, että pääsemme hänestä eroon. Vaunut olivat hyvin levottomia. Ne rimpuilivat ja ryntäilivät Pekan siirrellessä niitä. Apua! Apua! Vaunut valittivat. Mutta oli myöhäistä huutaa apua. Parkaisi äyskäri. Minä uppoan! Ihan oikein sinulle, kikattivat vaunut. Mitä sä aina tiuskit ja valitat kaikesta? Vahingon korjaaminen kesti kauan. Pekka katseli, kun äyskäriä kuljetettiin rannalle. Tässä olet ja pysyt, sanoivat työmiehet. Lapset saavat hyvän leikkipaikan. Vihdoinkin sinusta on jotain hyötyä. Pekan palattua kotiin hän vaihtoi Topin kanssa päivän kuulumisia. Taisimme kokea molemmat satamassa melkoisia yllätyksiä, nauroi Topi. Mutta kuljettajani sanoi, että olen kaikesta huolimatta vetonaula. Ja sinä olet myös, nimittäin omalla rautatiellämme. Mitä sinä tarkoitat? Täällä riittää, kun vain hymyilemme ja vislaamme kaikille vastaantulijoille.